Nyt on sitten tuota tuon keittiön vuoro seuraavaksi. Ainakin tämmönen kasaus. Mä ostin tämmösen palapelin tuolta Hämeenlinnasta. Keittiökaapit. Tässä on niinku tiskikaappi, minä se jo kasasin, ja sit siinä on mikro ja sit tähän tulee mikro tähän alas ja tämä tulee sitten tuota, tuohon tulee toi ihan vaan kaappi tuohon ylös. Ja tää on tämmönen, täällä on tuota niin palikkaa aika reilusti. On niissä nyt ohjeet, että nuo nyt oli helppo kasata nuo, mutta tuota sitten niin. On siinä oma hommansa. Laatikoita aika paljon, että siinä tuota... No, mä tuohon ne kasaan tuohon lattialle vierekkäin. En sitä, nehän olisi tarkoitus tosiaan tuohon, missä on tuo pöytätaso nyt, niin seinää vasten, niin siihen sitten laitella. Eipä muuta kuin hommiin vaan tässä sitten. Uretaaliliiman näihinkin saumoihin. En tiedä, onko se järkevää tai ei, mutta laiton kuitenkin. Siinäpä se olisi. Sitten tää on tuota niin... Jaa, no joo, eihän tää nyt vielä ole valmis. Tähän pitää laittaa toi takalevy paikalle. Tää on tuota... Tiskikaapi. Tiskikaapin niinkö ala. Ei, kun ei olekaan, koska tää on tuota... Kyllä tää tiskikaappi piti olla. Ja onkin. Joo, allaskaappi pitää. Tänne vähän liimaa ja... Ainohan siinä on, että kun tää uretaaninen liima tahtoo tuota niin... Sit kun se kuivuu, niin se tahtoo vähän se... Pursuta tuolta väleistä. Noin. Sinänsä ihan tuota niin tarkkaan on leikattu kyllä. Ja tuolla kun se pistää tuon levyn tuohon, niin näkee, että se menee ristimittaan, kun se uppoo tuonne sille varattuun paikkaan. Takalevyä vähän kiinni.
pappi taitaa tulla vielä. Tässähän saa olla tarkkana, ettei nyt tuota niin ohi tuosta lastulevystä menee reunasta ohi tuolta sisäpuolelta, niin se on ikävä itse. Toistaiseksi ei ainakaan, mutta tämä on kolmas kaappi nyt, mitä mä kasaan. Ei oo se. No voihan sitä semmonenkin vahinko käydä. Niin se ehkä näin syvässä kaapissa niin haittaisi, kun se on siellä kaukana takaseinässä jossain alakaapissa, mutta astiakaappi, se olisi tuo yläkaappi, niin se olisi jo vähän ikävämpi. Jos sieltä naula kurkkisi. Kyllähän jos ostaa joku domuskeittiö, niin mä luulen, että se on kasattuna tulee tuota niin työmaalle. Mut siitä saa sitten kyllä maksaa. Monikertaisen hinnan. Saa tässä nyt työlleen kyllä jonkunlaisen palakan, kun itse naputtelee, että on siinä varmaan jotain muutakin, että pieni laatueroa voi olla, että lastulevyt on. Lastulevystähän nekin on kasattu, mutta että ne on vähän paksumpaa kamaa. En tiedä, mikä merkitys sillä sitten on. Meillä on tuolla keittiössä sellainen ihan vastaava kuin tämä, niin se on nyt 20 vuotta ollut, niin se on kyllä ihan vielä tosi hyvässä kunnossa. Ei siinä ole mitään tuota, niin sen kummempaa vikaa. Saa nähdä, onko täällä kaikki osat tallella, mitä ostetaan. Tämä maksaa tasan tonnin tää keittiö. Tai siis nämä kalusteet. 1000 euroa oli. Tässä on tuota, en muista montako kaappia tässä nyt on, mutta senhän näkee sitten, kun tämä on valaa. No niin, nyt se on naulattu kiinni. Ihan tuota niin. Tommo. Pannaan se tohon. Mä ajattelin, että mä kasaan noin tohon sillä lailla, niin kuin ne tulee sitten suurin piirtein, niin kuin ne tulee tuonne seinä sitten. Olkoos tossa. Kappien nämä sokkelijalat tai mikään jalat. Nää tulee tällä lailla. Siinä on semmonen paikka, mihin tää vaan painetaan ja sitten ruuvataan kiinni. Ihan suppot.
kaikki rungot alkaakin olla tuota pois lukien tuota jääkaappihommaa, kun siihen tulee tuota, tähän tulee jääkaappi niin kuin ton, sen tason päältä lähtee, eli siltä korkealle. Sille on sitten semmoinen oma systeemi tossa. Tää vaan painetaan tää. Näin. Se on siinä. Sitten vaan tuota niin tämä tänne nyt sitten. Pannas toi tohon ja tää tulee tää 400 tähän väliin. Elikkä tolla lailla. Tommonen. Tossa on alakaapit ja yläkaapit on tuolla. Siinä on mikro ja astiakaappi ja sit tommonen kahvikaappi ja sitten tulee se jääkaappi. Tuohon niin kuin ihan vasempaan reunaan. Elikkä jääkaappi tulee tän päälle. Sit se on saman levyinen 190 senttiä. Joo. Eikä siinä, taas jatketaan. Olen tuossa miettinyt, että miten nuo kaapit tuonne seinälle laittaa, ja mä päätin tehdä nyt sitten tämmöisen koolauskehikon tuohon. No tää on kyllä tää puhelin kanssa tommonen. Koolauskehikon, minkä mä sitten ruuvaan tuonne seinälle kiinni, ja siihen kaapit sitten. Et muuten se on aika hankala, vaikka tuo seinä nyt sattuu olemaan aika pystysuorassa, mutta hirrethän on tuota sillä lailla, että ne ei ole tasavahvuisia, niin hankala laittaa suoraan tuo hirsiseinään kiinni. Niin tämmöisen ratkaisun mä nyt en tiedä, onko hyvä vai huono, mutta tällä mä meinaisin laittaa. Siellä se olisi minun koolaus. Koolaus tuota niin. Seinällä. Nyt me ollaan siihen ripustelemaan noita kaappeja sitten. Tolla lailla mä noita tuohon sommittelin. Yläkaapithan on jo kiinni. Alakaapit on vaan tuossa niinkö mallina ja tuohon reunaan tulee tuo jääkaapille tila sitten. Ei ole kerennyt kuvaamaan tätä työntekoa nyt, mutta täytyy vaikka huomenna sitten kuvata. Unohtuu aina tässä työn tiimellyksessä. Että tämmönen. Niin. Noin, nyt pitää ruuvata toisiinsa kiinni nuo alakaapit ja sitten katsoa ne linjaa yläkaappien kanssa ja sitten rakentaa tuohon tuo jääkaapin tila ja jääkaapin kaappi. Siihenkin tulee alas tuommoinen 50-senttinen kaappi. 50-senttinen jääkaappi on tarkoitus laittaa, eli ne on vähän kapeampia. Että ne mahtuu siihen 50 senttiä leviään tilaan.